On ottanut välillä aivan uskomattoman akrobaattisia koppeja ja pitänyt KV:n pelissä mukana. Mutta nyt on päästy vauhtiin. KV nyt kiekossa omalta alueelta. Hyvin päästään alueelle. Hopponen pystyy tuomaan, saa kiekon uudestaan. Laukoo ja laukoo saman tien kiekon maaliin. Ainoastaan 17 sekuntia. Ehditään pelaamaan tätä ottelua ja KV näyttää, että se on ainakin valmis taistelemaan voitosta. Ja yllättää kyllä hokkipuolustuksen ikään kuin housut kintussa. Aika helposti pääsee Erno Hopponen kävelemään siihen. Parilla syötöllä pääsee laukoiselle paikkaan ja tarkka rannelaukaus yllättää myöskin Lari Kukkohovin tuolla maalissa. Tässä Hopponen lähtee syöttölaitaan, saa kiekon sieltä takaisin. Ja suhteellisen pienestäkin kulmasta kiekko livahtaa ohi Kukkohovin. Mutta nyt lähdetään KV-päädöstä. KV nappaa siinä aloituksen jälkeen kiekon itsellensä. Jonne Riekko lähtee nostamaan, joutuu kuitenkin pysähtyyn. Sen jälkeen puolen vaihto ja Ville Järvinen Lehtosen kautta. Lehtonen saa kiekon itselleen uudestaan. Hyvä syöttö sinne Santeri sillan päälle, jolla on helppo työ iskeä sitten kiekko. Kiekkoverkko, tyhjää verkko. Siinä oli, on Risto Lindfors, joka varsinaisesti on puolustaja, mutta pelaa nytten hyökkäjänä. Voi vielä hiukan hyökkäjäpulaa. Loistava tilanne. Sanotaan näin, että kaunis, nopea hyökkäys. Missä Ville Lehtonen toimii oikeastaan tuossa arkkitehtiä. Täältä tulee tuo Järvisen syöttö Lehtosen mailan kautta. Lehtonen saa itselleen näyttäjöitä, laukoo, sivusiirto ja siitä pääsee Risto Lindfors iskemään kiekon. Sitten alivoimaiseen hyökkäykseen siinä. KV pystyy tuon tilanteen selvittämään, mutta Jerry Laaksolta kiekko hukkuu, näin pääsee. Loistava laukaus tulee siitä kuin varkain Ramirisille, joka kyllä sydämensä kylyydestä tällää kiekon takaylä nurkkaan ohi hölmistyneen Tomi Ristelin siinä. KV:n puolustajalta erittäin huolimatonta pelaamista omalla alueella ja Ramirez, joka tulee tätä vaihtoaitiosta, pääsee tuohon kiekkoon kyllä sopivasti käsiksi ja pääsee kyllä iskemään oikein sydämensä kyllyydestä tuohon kiekkoon. Täällä jo näyttää siltä, että tilanne on ohi. Kyllä siinä sen verran Ville Saloranta tulee tekemään vähän maskia siihen Ristelin eteen. Hän ei oikein kunnolla määrämittainen purkukiekko KV:n päätyyn, eli pitkää kiekkoa ei tule ja näin lähtee Ville Järvinen tuomaan kiekkoa voimalla yli. Järvinen pääsee siihen vetopaikkaan ja löytää sieltä kiekolle väylän Kukkohovin jalkojen välistä ja siirtää KV jälleen 3-1 johtoon. Ja maalintekijänä on Ville Järvinen ja mikä vielä kaikista yllättävintä on se, että hän todellakin tulee läpi kentän, ajautuu tuohon hyvään vetopaikkaan ja iskee sieltä kyllä hallitusti Kukkohovin längistä kiekon verkon perukoille ja KV ottaa jälleen kahden maalin kaulan tässä ottelussa. Täältä nähdään, Järvinen saa kelattua siinä hyvin vauhtia, harhauttaa kaksikin kärkikarvaajaa siinä. Tulee tuohon keskelle rannelaukaus ja sieltä Kukkohovin längistä se kiekko menee verkon perukoille. Kukkohovi, joka muutoin on pelannut kyllä asemmalta laidalta, löytyy tilaa väylää tulla. Syöttö viivaan kuitenkin katkeaa Viljesper Koivulan mailaan. Koivula menettää uudelleen. Sieltä lähtee Ramirezin laukaus ja nyt pääsee tyhjään maaliin iskemään kyllä Erno Räisänen. Ramirezin laukaus menee ohi, huomattavasti ohi KV-maalin, mutta tulee kuin biljardipallo tuolta kulmasta tuohon KV-maalin edustalle. Ja siinä on ensimmäisenä Erno Räisänen, joka kaventaa hokin jälleen maalin päähän tilanteeksi 3-2. Ramirez on näköjään tämän ottelun avainpelaaja hokin kannalta tässä. Kova laukaus menee tuolta päädystä ohi, mutta tulee aivan vapaana toisella takatolpalla olevalla. Erästä pyörähtää käyntiin. Hokki lähtee seuraavaan hyökkäykseensä. Hiukan hukkuu siinä kiekko. Kiekko ja KV pääsee käsiksi. Ville Saloranta heittää kiekon tuolta punaviivan tuntumasta tyhjään maaliin. Ja sillä maalilla todennäköisesti KV lopulta sitten ratkaisee tämän ottelun voiton itsellensä. Vähän huolimattomasti pelaa siinä. Hokki kiekko karkaa. Ville Saloranta nappaa kiekon. Ville on loistava laukkoja ja hän tietää missä maali on ja hän heittää tuota punaviivan tuntumasta kiekon sitten tyhjään hokkimaaliin. Ja tässä nähdään tuo tilanne. Hokin vaihtoaition tuntumassa hän saa tuon kiekon, pyörähtää, kääntyy. Tervetuloa Mestiksen karsintaottelu KV Hokki -lehdistötilaisuuteen. Ensimmäinen osaottelu päättyi juuri KV 4-2 voittoon. Jukka Niiranen, se olikin tällä kertaa KV, joka tuli salama-alulla tähän otteluun mukaan. No joo, tietysti pitää ensin sanoa, että parempi joukkue voitti. Voitti ei siinä mitään tänään, mutta kyllä meidän lähtöpeli oli niin huono, arka, ujo, että oltiin paikalla, mutta tätä ei taisteltu. Pikkusen päästiin paremmin pelin toisessa erässä ja kolmannessa mukaan, mutta että
ne meidän sitten virheet korostu. Kaveri oli hyvä tänään, mutta että, tämä oli tässä ja tiistaina jatketaan sitten Kajaanissa. Varsinkin ottelun alkupuolella KV sai luotua lukuisia tekopaikkoja, mutta Kukkohovi oli maalilla tänään loistava. No joo, kyllä hän piti meidät pelissä mukana oikeastaan puolen välin peliä asti, että huonommalla maalivahtipelillä niin taisi olla ohi jo eka erässä, mutta että, niin kuin sanoin, että he olivat hyviä siinä, mutta että kyllä me oltiin niin kuin koko vartalo kipsiin, jännitystä ja muuta kaikkea. Että ehkä se vähän rentoutui tuohon viimeiseen erään ja pystyttiin niin kuin peliä sinne päähän viemään, mutta että parempi voitti tänään ja tiistaina jatketaan Kajaanissa. Juha Pajuoja, ilmeisesti KV oli tähän otteluun erittäin hyvin latautunut. Salama maali 17 sekunnin jälkeen. No joo, kyllä me on tätä odotettu ja kyllä se näki tuossa muutamissa harjoituksissa, että virtaa on hyvin, mutta sitten taas toisaalta kun näki, kun tänne loppua kohden mennään, niin se pelaamattomuus alkaa näkyä sieltä, että semmoinen roiskiminen alkoi tulemaan siihen peliin mukaan. Ja toki täytyy sanoa, että Hokki nosti niin kuin paljon pelin tasoa tuossa loppua kohden, mutta voitot lasketaan ja tietysti se, että jos et sä tuommoisista läpiajopaikoista, kun niitä nyt aika montakin tuohon oli, niin saa maalia aikaiseksi, niin pelistä tulee vaikea silloin, mutta toisaalta piru hyvä se, että me niinku herättiin tuohon ja tajuttiin se, että tämä ei tule olemaan helppoa, että Hokki on hyvä joukkue, he on kuitenkin hyvällä itseluottamuksella liikkuu, he on voittanut Suomi-sarja ja niin edelleen, että tämä nyt oli yksi osa tässä ja päästiin vähän niin kuin huokauksella tämä voittoon kuitenkin. Tosiaan niitä läpiajoja oli paljon ja muitakin hyviä paikkoja. Hetken näytti jo siltä, että ainoastaan puolustajat KV:lla onnistuu maalin teossa, mutta sitten Ville Salorantakin onnistuu tyhjään maaliin yhden tekemään ja vähän hyökkääjien mainetta puhdistamaan. No joo, kyllä se semmoinen päättäväisyys ja juonikkuus niissä puuttuu. Toki Hokin maalivahti oli todella hyvä niissä, mutta ne oli vähän luettavissa ne ratkaisut sieltä etukäteen. Toki eihän meillä nyt mitään maailmanluokan maalintekijöitä tässä vielä ole tässä ryhmässä. Et ehkä näistä kehittyy sitten jossain vaiheessa. Selvä juttu. Kiitoksia valmentajille ja toivotaan tsemppiä molemmille joukkueille tiistain koitosta varten Kajaanissa. Kiitoksia. Kiitoksia.